Olemme nyt Lintulan luostarin kynttilätehtaassa, jossa valmistetaan vuosittain melko runsaasti kynttilöitä. Oppaana täällä kynttilätehtaassa on äiti Ksenia, luostarin sisaristoon kuuluva nunna ja samalla myöskin luostarin varajohtaja. Äiti Ksenia, kuinka kauan Lintulan luostarissa on tehty näitä tuohuksia? Ortodoksisen kirkon tuohustehan siirtyi tänne Lintulan luostariin vuonna 1967 Kuopiosta. Sitä ennen kynttilät oli ennen sotia tehty Sortavalassa. Ja kun edellinen kynttilävalmistaja jäi eläkkeelle, niin kirkollishallitus etsi uutta sijoituspaikkaa ja Lintulan luostari osoittautui hyväksi vaihtoehdoksi siinä. Vieläkö edelleenkin kirkollishallitus on tässä taustavoimana? Kyllä on, kyllä. Juuri. Kuinka paljon kynttilöitä, eli ortodoksisesti sanottuna tuohuksia, valmistetaan tässä tehtaassa vuosittain? Vuosittain noin 7500 kiloa. Paljonko niistä tulee tuohuksia? No, varmaan lähemmäs 1 000 000 kappaletta. Se on aikamoinen määrä. Mihin te sen kaiken saatte menemään? No, niitä myydään tietysti ennen kaikkea ortodoksisiin seurakuntiin, ihan ympäri Suomea. Luostari vastaa koko kirkkokunnan tuohustuotannosta ja sen lisäksi luterilaiset seurakunnat, jotkut järjestöt ja yhteisötilaa. Juuri. Onko nämä laitteet, millä nyt näitä tehdään, niin ovatko nämä miten uusia tai vanhoja? Tämä tehas on rakennettu 80-luvun lopulla vuonna 1988 ja koneet on siltä ajalta. Juuri. Laitteet, mutta niitä on nyt aivan viime syksynä kunnostettu, tehty semmoisia huoltotöitä. Aivan. Eihän tässä tietenkään tällaisissa laitteissa varmasti semmoista mitään huippumodernia tekniikkaa tarvita, mutta mielenkiintoa herätti, kun tänne sisään astuin, tuo rumpu, jonka ympärillä näitä tuohuksia on. Ja mietin sitä, että miksiköhän se mahtaa olla noin iso. Onko siihen mitään selitystä? Koneekin on iso, niin rumpu on sen mukainen, että tietysti tuohusten pitää kestää ehjinä tuossa rumpun ympäri pyöriessään, että sen takia se on suuri ja pyöreä. Aivan, aivan. Aloitimme tämän kuvaamisen tuolta toisesta päästä, mistä tuohuksen tämä lanka lähtee. Ja sitten se kiertää niin kuin pari kertaa tämän järjestelmän läpi. Ja nyt olemme täällä toisessa päässä, mistä sitten lähes valmiina se aikanaan tulee. Tässä se on nyt poikki, se ei, tai tällä hetkellä kulje siitä, mutta sitten se menee vielä tällaiseen laitteeseen, missä niitä sitten pätkitään ja laitetaan tuonne laatikoihin. Ja tuolla taustalla niitä nyt jo näkyy valmiina melkoisesti. Olenko ymmärtänyt oikein, että tämän tuohuksien valmistamisen merkitys luostarille taloudellisessa mielessä on melko suuri? Kyllä toki, että se on semmoinen säännöllinen jatkuva tulo, mitä luostari saa. Että lasketaan, että luostarin taloudesta puolet nojautuu tähän tuohusten valmistamiseen ja toinen puoli sitten kesän matkailukauteen. Aivan, se on aika suuri osuus, kun ajatellaan, että puolet luostarin, tämän kokoisen luostarin taloudesta pyörii tämän asian. Kuinka paljon tähän menee, voiko siihen sanoa, että kuinka monen ihmisen työpanos menee silloin, kun näitä tehdään? Olen ymmärtänyt niin, että tuohuksia tehdään pääasiassa talvikaudella. Talvikaudella tehdään lokakuusta, aloitetaan ja tietysti joulupyhien aikaan hyvinkin pitkä tauko ja ennen pääsiäistä yritetään saada. Ja kuinka monta ihmistä täällä yleensä on aina kerralla töitä? 4 tai 5 henkeä. Juuri, juuri. Siinä niitä nyt sitten on pinossa valtava määrä. Niitä, jos olen jälleen ymmärtänyt oikein, niin niitä ei osteta kappaleittain täältä seurakuntiin, vaan kilokauppaan. Ei, kilottain. Ja nykyisin oikeastaan sitten jo ihan jopa kymmenittäin kilottain, että vähemmän enää pakataan näitä tuhuksia kilon paketteihin. On 5 kilon ja 10 kilon, 15 kilon laatikoita. Onko tavallisilla ihmisillä myös mahdollisuus ostaa täältä näitä? Myymälässä myydään kyllä kilottain sitten. Juuri. Kyllä. No nyt jos vielä lopuksi lyhyesti käsiteltäisiin sitä aihetta, mihin tätä tuohusta käytetään. Ortodoksit sen varmasti tietävät, mutta entäpä ei-ortodoksi? Voiko hänkin käyttää tätä? Mihinkä siis ortodoksit sitä käyttävät ja miten esimerkiksi ei-ortodokset, vaikkapa luterilaiset, voisivat käyttää tällaista tuohusta eli kirkkokynttilää? Tuohus on rukouksen symboli. Kirkossa sytytetään, niin se palava liekki kuvaa meidän palaavaa rukousta ja rakkautta Jumalaan.
Ja tietysti tuohus on myös sellainen pieni uhri, oma pieni uhrilahja, jonka me tuomme sinne oman seurakunnan kirkkoon. Näin. Kiitoksia paljon äiti Ksenialle ja Kiitos. Koko luostarille. Kiitos.